Sitten me rekisteröitiin meidän suhde ja meillä oli alusta asti selvää, että me halutaan perustaa perhe, että meidän perheeseen kuuluu myös lapsia. Sitten me pohdittiin sitä pitkään, että kumpi meistä kummasta tulee se biologinen äiti. Päädyttiin minuun ja sitten käytiin klinikalla ja mä jäin heti ensimmäisestä yrityksestä raskaaksi. Joka on tosi hyvä. Oletko nyt vielä sitten miettinyt sitä, että jos Veeralle tulisi pikkuinen sisko tai veli? No, mä haluan ainakin ehdottomasti. Niin meillä oli mieluummin 2. Niin. Mutta ehkä vähän sitä on ihmetelty, että miten se sopii homolle tai mä käytin miten se sopii homon rooliin olla isää. Et monet homomiehet ehkä kokee, että homon maskuliinisuus ja isyys ei mahdu samaan pakettiin. Mutta kun ei mulle homous ole mikään rooli, eikä isyyskään ole mulle rooli. Mä nyt vaan oon homo ja mä oon isä. Ja mä koitan olla molempia mahdollisimman täydesti ja avoimesti.